Täällä ei tänään tiedä, että sataako täällä vettä vai lunta, mutta lunta tuli aamupäivällä. Nyt se on muuttunut enempi tämmöiseksi rännäksi. Täällä on joku, olisiko 3-4 astetta lämmintä. Ja mä en jo tiedä, että tänään ei pysty mitään ruokaa tekemään, kun mikään ei toimi, kun on tämmöinen ilma. Mä pysähdyin tuossa piinous, otin vähän makkaraa ja sitten tässä chicken paikassa, tässä mikä tää on, tommonen. Joo, jatketaan matkaa nyt kotiin. Mä oon just kotimatkalla tässä. Oli taas hyvin arvottu tuossa matkalla, etteihän täällä mikään toimi, ettei olisi mitään saanut tänään tehtyä itse tässä, mutta joo, ei tuu mitään, ihan pimeänä on kaikki. Ei toimi, onneksi toi kahvinkeitin toimii ja mikro näyttää toimivan tossa, niin joo, uunille ei olisi tänään tehnyt mitään, siellä on sen verran toi koste ilma, että ja tommonen räntää pyryttää, niin no ei se mitään, meillähän on nyt tässä tätä, että kyllä me tällä pärjätään sitten taas tuossa huomiseen. Joo, ruvetaan syömään ja mä laitan nämä makkarat tässä pari, mitä mä ostin nakkeja. Niin, tai nakkeja, mutta näitä samoja kuin ne on siellä vaan koko ajan. Niin. Joo, enkä sitten ollut kuin yksi paketti nakkeja. Nämä näkyy olevan porsaan sianlihaa. Nämä on melkein kohta, mä tykkään näistä paremmin kuin niistä naudan. Näissäkin on muuten, nämä on puolet ja puolet vissiin sianlihaa. Joo, pannaan ne tonne jääkaappiin. Jääkaappi kyllä toimii, siinä ei ole mitään ongelmaa. Se toimii kylmälläkin ja tämmöisellä ilmalla. Mutta joskus se pätkii, jos kova tuuli tulee, niin se vähän sammuu. Katsotaan, mitä täällä on. Mitäs tänne on laitettu? Mikä tää muuten on? En mä oo tämmöstä ikinä ennen nähnyt. Mikä tää on? Varmaan joku kuki tai joku. Mä en sitä varmaan syö, niin mä voin katsoa, mikä se on. Luultavasti. Ei ne ole ennen tämmösiä laittanut sinne. Se on joku... Olisiko se tommonen suklaakuki, missä on noita suklaanpaloja. Tää no miksei sen kahvin kanssa. Tossa voisi keittää kahvia, niin syö kahvin kanssa. Milloin ne on ruvennut tommosia laittaa sinne? Ketsuppia mä en olisi tarvinnut, kun mulla sitä on. Noitakin tuli kahdet. Taisi heittää vähän liikaa. Mitäs tää on muuta? Kuitti. Nyt ne rupee muuten antaa tämmösiä kuponkeja näköjään. Siellä kostaa jotain. Niin. Joo, tää mikä mä otin, niin tää oli vissiin tuo 4 palaa. Mut mulla ei ollut tätä kuponkia. No, ei se mitään. Ei sille voi mitään nyt. Joo, tää on tämmönen. Mitä täällä on? Tää perusjuttu, että nämä pienet tämmöiset perunat, ranskalaiset perunat. Tossa on toi tosi hyvä salaatti, kooslaa. Joo, sitten on kanaa. Onko siellä pari tämmöistä rintapalaa, yksi siipi ja yksi koipi. Et. Joo, näyttää, että nämä olisi niinku enempi tommosia. Tossa on yksi koipi tommonen. Nämä on kyllä hyviä. Tämä on kaikkein huonoin tämä siipipala. Ei se mitään, kyllä näillä pärjätään. Nyt lähdetään katsoa salkkareita. Ja... joo, tommonen salaatti sinne. Ja... sitten täällä on vielä jossain on myrkkypurkkikin. Tai en mä tarvi sitä myrkkypurkkiä, kun mulla on kapsoodaa. Mut... joo, tommosella pärjätään ja otetaan toi tonne matkaan. Eikä tässä sit mitään muuta tänään ihmeempää ole. Että...